Dreamlet Slim ja Naturistan asennus. Asennusetäisyys on täysin vapaasti valittavissa. Huomioi, että liitoskohta ei saa olla kuivauskaapin alla. Kiinnityskohdat merkitään kaapin pohjaan noin 50 cm välein. Kiinnikkeet ruuvataan paikoilleen ja kiristetään siten, että ruuvi pääsee juuri liikkumaan hahlossa. Listat asennetaan paikalleen yksi kerrallaan. Listan toinen ura asetetaan kiinnikkeeseen, painetaan toinen reuna paikoilleen. Huomioi myös, että kiinnikkeet eivät satu listojen liitoskohtaan. Asetetaan listajono suoraan ja päätötulppa paikoilleen. Suojakalvo poistetaan linssien päältä. Syöttöjohto asennetaan paikoilleen. Jos käytetään kulmaliitintä, se asennetaan ensin syöttöjohtoon. Johtokouru leikataan sopivan mittaiseksi. Liimataan kaapin pohjaan ja johto asennetaan kouruun. Valaisinjohto kytketään muuntajaan ja pistotulppa kytketään pistorasiaan. Jos käytössä on langaton Dreamlet valonohjaus, kytketään vastaanotin muuntajaan ja valaisinjohdon väliin. Langaton himmenin ja vastaanotin muodostetaan pariksi. Poistetaan himmentimen pariston alta kontaktin estokalvo ja asetetaan parista takaisin paikoilleen. Painetaan vastaanottimessa olevaa nappia, jonka jälkeen painetaan himmentimen kytkintä alle 10 sekunnin kuluessa. Valot välähtävät merkiksi. Himmeniin voidaan kiinnittää kojerasiaan tai haluamasi paikkaan vapaasti. Kiinnityksessä voidaan käyttää ruuveja tai mukana olevaa 3M-liimapintaa. Muuntaja ja vastaanotin on sijoitettava paikkaan, jossa se on helposti huollettavissa ja ohjelmoitavissa. Valikoimasta löytyy laaja valikoima johtoja ja tarvikkeita erilaisten valaisiratkaisujen sujuvaan asentamiseen. Lisätietoa sivulta dreamlet.fi.